Syyskuussa saapuu yöpakkaset tunturiin. Tuliketut aloittavat vaelluksensa. Kun niiden hohtava turkki osuu huurteisiin puihin, iskevät ne tulta, joka valaisee ympäristön lyhdyn lailla. Se on salamointia ilman jyrinää. Hiljaisessa pakkasyössä on ukonilman voima. Jos revontulia kohti katsoo, leviää niiden palo syvälle sieluun. Mitä punaisempana käy revontulten loimu, sitä hedelmällisempi on yöstä tuleva.